Yhteensä 130 Nm vääntöä, tuplamoottorit ja isolla akulla varustettu ja sit vielä kaiken lisäksi täysjousitus. Mut hintaa tällä on vaan 1300 €. Ja miten se oikein on edes mahdollista? No, tässä videossa selvitetään vähän sitä ja tutustutaan tähän Duots S26 sähköpyörään. Mä oon siis harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja nämä viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita YouTubeen, joten laitahan sitä kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin hienoihin sähköpyöriin. Ja tässä videossa mä vastaan juurikin näihin kysymyksiin ja näytän tästä Duots S26 tuplamoottorisen sähköpyörän unboxauskokemukset myös. Lähdetään liikkeelle siis vaan. Wow! Duots merkkinä voi olla itse asiassa joillekin tuttu tuolta tehokkaampien lautojen puolelta. Eli esimerkiksi mulla oli tossa viime vuonna testissä tommonen Duots D88 sähköpotkulauta, missä oli tuplamoottorit ja siinä oli 6000 wattia yhteensä teho, joten siis Duots ei ole mitenkään siis uusi tekijä täällä, mutta ne on enemmän ehkä alkanut vähän panostaa myös näihin sähköpyöriin. Ja sen tuloksena ne toikin markkinoille tämän S26 sähköpyörän, jonka ne halusi lähettää mulle testiin ja samalla mä sain itse asiassa tinkastua alennuskoodin teille käyttöön, eli koodilla Manaatti saat ekstra 50 € alennusta ja samalla se itse asiassa tukee tätä kanavaa. Joten jos sulle on siis tuttu esimerkiksi Vacole CO26 tai Shengmilon MX-05, niin tää on pitkälti hyvin samankaltainen, mutta tää on periaatteessa, tää on aika lailla saman hintainen ja tässä on kuitenkin isompi akku ja 2 750 wattin moottoria. Eli aika hurja hinta kyllä tämmöiselle paketille. Mennään vähän selvittää, että mistä se oikein kaikkea muuta koostuu. Hyttyset yrittää tulla tappamaan, joten siirrytään seuraavaan paikkaan ja puhutaan spekseistä ihan kohta lisää. My god, nää syö mut elävältä taas! Jesus! Okei, eli aloitetaan siitä, että täällähän on siis edessä ja takana 750 wattin moottorit. Ja ne molemmat tuottaa 65 Nm vääntöä ja se yhteenlaskettu tehohan periaatteessa silloin olisi 180 tai yhteenlaskettu vääntömäärä olisi 130 Nm, joten väännömäärähän ei ole siis mihin tää tuplamoottorien edut oikeastaan jää. Eli erityisesti talvella ajaessa, niin tuplamoottoriset sähköpyörän edut tulee ihan siis, oh my god, mä en edes tiennyt, että niiden edut voi olla niin uskomattomat, koska sitä ei edes ehkä ajattelisi, mutta oikeesti. Kun toi etupääkin vetää ja erityisesti tämmöisillä 26 tuuman kokoisilla 4 tuumaa leveillä renkailla, niin jopa yli 30 senttimetriä syvässä lumessa pääsee menemään ylipäätänsä eteenpäin. Ja sitten jos on 25 senttimetriä syvää lunta, ei tunnu yhtään missään. Tää vaan menee kuin juna eteenpäin. Et oikeesti se on semmoinen juttu, että se melkein pitää kokea ihan suoraan itse, että sitä osaa edes arvostaa. Se on aika uskomaton tunne oikeasti. Tohon iskee jotkut nastat alle, siis herranjestas, toi menee ihan mistä vaan sillä. Mutta kiihtyvyyttähän tää tarjoilee siis tämmöisillä hiekkateilläkin tosi kivasti. Mä ehkä kyllä vielä varmuuden vuoksi asentaisin tonne etumoottoriin semmoiseksi torque-armin, koska se kaikki vääntö ei keskitty suoraan noihin droppeihin, mitä tuossa jousituksessa on. Että se on semmoinen, mitä mä ehkä huomioisin vielä. Tuplamoottoriin ei liity siis pelkkiä hyötyjä ja positiivisia asioita, eli tuplamoottorithan vie myös aika paljon akkua. Hei, hyttynen tulee siihen linssiin. Mutta Duots kuitenkin halusi varmistaa, että tässä on kuitenkin riittävää toimintasettä, joten laittoi tähän 48 voltin 20 amperitunnin kokoisen Hailong-mallisen akun, mistä tulee siis 936 wattituntia akkukapasiteettia. Tällä siis voitaisiin olettaa toimintasettä varmaan
mitä mä sanoisin, 70-80 kilometriä varmasti, että se olisi semmoinen niin kuin, nimenomaan yhdellä moottorilla ajaessa ja sitten semmoista aktiivista polkemista siinä mukana, kun tavallaan tuo etumoottori tuo aavistuksen verran lisää resistanssia siihen perusrullailuun, ei mitenkään ihan hirveän merkittävästi, mutta joka tapauksessa. Niin sitten taas, jos sä painat kaasun pohjaan ja ajat rajoittamattomana, niin tää kulkee lähemmäs 50 kilometriä tunnissa. Okei, silloin luonnollisesti akku tyhjenee merkittävästi nopeammin. Mun mielestä tuntuu, että voi olla jopa, että se saat tämän 20 kilometrissä tyhjäksi, mutta se on aika hurjaa ajoa siinä vaiheessa, että en tiedä sitten, kuinka järkevää se sitten on. Siirrytään vähän lähemmäs tässä, niin täällä jousituksessa nimenomaan, että tässä on ylipäätään täysjousitus, mikä on aika mielenkiintoista tässä 1300 € hintaluokassa. Eli täällä etujousituksen sen voi laittaa tuolta kokonaan lukkoon. Sieltä voi säätää myös vähän preloadia, mutta keskijouitusta ei valitettavasti voi säätää. Se ei ole niin jäykkä kuin esimerkiksi Vakolessa tai Shengmilossa. Et siinä mielessä mä annan kyllä propseja Duotsille, mutta ei se nyt mitenkään ihan hirveän merkittävällä tavalla sitä pehmennystä tarjoa. Että joo, okei. Kovimmat töyssyt kyllä, sieltä tulee semmoista ekstra pehmennystä. Mitä mä luin käyttäjäkokemuksissa, niin ilmeisemmin se pehmenee ajan kanssa, mutta mä ehkä vaan sit ostaisin mieluummin vaan uuden jousituksen. Ne maksaa joku parikymppiä ja sitten se olisi heti saman tien semmoinen säädettävä jousitus. Ei ole kovin iso investointi tässä vaiheessa. Tässä on siis muoviset puslat laakereiden sijaan, joten noottia siitä Duotsille, että ne jatkaa tätä valitettavaa trendiä, mitä Kiinan sähköpyörissä on välillä nähty. Eli ne kannattaa siis ehdottomasti pitää rasvattuna ja vaihtaa riittävän ajoissa, että ne osat ei lähde sitten kulumaan siitä. Noi puslat näytti tossa jotenkin niinku vähän paremmilta kuin esimerkiksi ainakin Shengmilossa. En osaa sanoa, oliko Vakolessa nyt, mutta ainakin ne näyttää semmoisen paremmin niinku kattavilta, että siinä ei niinku metallit lähde hinkkaamaan toisiansa vasten. Ja silleen, mennään vaihdetaan maisemaa nopeasti, niin nämä hyttyset taas tulee. Musta tuntuu, että ihan kun ne seuraisi vaan koko ajan bloody hell. Wow. Ja osien kulumisesta puheen ollen, niin multa on usein kysytty, että kuinka kauan tai kuinka pitkään tämmöiset sähköpyörät sit oikein kestää. No, näissähän on se, että hankintahinta on halpa, joten kun osia kuluu, niin näissä kannattaa vaihtaa sitten aina parempia tilalle. No, okei. Tää oli ehkä tämmönen poliitikon vastaus, mutta siis oikeesti. Kaikki tämmöiset varaosat tämmöisiin sähköpyöriin on todella halpoja. Ja loppujen lopuksi niin kuin kaikki osat, mitkä tässä voisi kulua, niin niitä on loppujen lopuksi aika vähän, koska varsinkin kun otetaan huomioon, että kaikki niin kuin tehon siirto oikeastaan tapahtuu suoraan tuolta moottorilta, että ei ole semmoista keskiömoottoria, joka kuluttaisi nimenomaan rattaita tai muuta vaihteistoa esimerkiksi, niin niitä vaan osia on yllättävän vähän, mitä kaikkea voi kulua. Niin moottorirattaat esimerkiksi tuolla sisällä, siellä on semmoiset pienet nylon-rattaat, jotka muuttaa tuota vääntöä silleen, että siitä tulee oikeasti todella paljon vääntöä verrattuna siihen, että jos toi suoraveto. Mutta joka tapauksessa niin ne nylon-rattaat esimerkiksi ne kestää, mitäkään mä sanoisin, olisiko joku 5000 kilometriä suurin piirtein, jos sä rasvaat ne silleen säännöllisesti. Ja uudet maksaa parista eurosta pariin kymppiin, riippuen sitten, että mistä sä ne ostat. Moottorit periaatteessa niin pitäisi olla aika lailla ikuisuuskamaa. Tämmöisissä tuplamoottorisissa pyörissä, niin okei, siinä nyt on se, että suurempi riski, kun on kaksi moottorin ohjainta, niin tavallaan se on sitten suurempi riski siihen, tavallaan automaattisesti tuplasti suurempi riski, koska niitä on kaksi, you know? Niin uusi semmonen maksaa joku 3-40, riippuen varmaan, että mistä päin sen ostaa. Mutta sitten taas sä voit ostaa paremman ohjaimen, missä olisi paremmat säätömahdollisuudet, niin se maksaisi joku 100 €. Et tavallaan ei ihan hirveästi ole. Et esimerkiksi jos miettii tuota jousitusta, niin okei, toi nyt ei ole mikään hirveän laadukkaan jousitus, mutta sä voit ajatella, että okei, se voi kulua ehkä normaalia jonkin verran nopeammin, mutta uusi maksaa 150 €, joka on sitten taas parempi laatuinen ja kestää vielä pidempään. Et
vaikka sä vaihtaisit tästä pyörästä komponentteja, mikä ehkä vastaisi niin kuin 5-8 vuoden käyttöä, niin kokonaissummaa sille tulee varmaan ihan enintään niin kuin 300 €. Okei, jos lähdetään miettimään, että jos olisit vielä toisen akun, niin sitten se vähän nousee siitä. Mutta mun mielestä se kyllä pitäisi kestää suurin piirtein sen verran. Joku 5 vuotta voisi olla suhteellisen realistinen kuitenkin, että jos sä ylläpidät sitä akun elinikää hyvin, niin ei sillä pitäisi tulla mitään ongelmia, mutta siinäkään tapauksessa niin uudet akutkaan, koska tämä on Hailong-mallinen, niin sekään ei maksa paljon. Okei, ehkä prosentuaalisesti se ero on tavallaan niin kuin suht iso, mutta kun pitää miettiä, että tavallaan mun mielestä sitä niin kuin kokonaissummaa kokonaisuutena, eli tää on niin kuin halpa hankinta ja sä saat vähän niin kuin osarilla tulee sitten niin kuin ne parannukset sit siihen, mitä sä sitten ikinä haluutkaan ostaa. Tai sitten pidät sen ihan tämmöisenä, ihan mikä what floats your boat. Joten ehkä siinä se vastaus vähän niin kuin tuleekin, että miten on mahdollista, että tämän pyörän hinta on 1300 €. No, tässä on käytetty budjettikomponentteja, mutta itse asiassa pidemmällä tähtäimellä se ei oikeastaan ole edes mikään ongelma. Paitsi, että no, itse asiassa onhan tuolla noin Dyslandin 180 mm hydrauliset levyjarrutkin. Okei, mutta joo, sit jos me katsotaan muuta. Tuossa on kuitenkin etu-takavalo integroituna kans ja lokasuojat tulee mukana. Okei, no nyt on vähän kapeamman puoleen, sit voisi olla vähän leveämmät ja pidemmät, mutta silleen ensiajoille riittää vallan mainiosti. Sitten on tarakkaakin tuolla takana. On kytkimet tossa, eli siis siinä sai säädettyä niinku tuplamoottorit päälle ja pois niinku napista, mikä on ihan kiva. Usein ne on ollut semmosissa niinku on pitänyt hetken painaa pohjassa jotain näytön asetusta tai jotain muuta semmoista, niin toi on ihan kiva säätö siihen. Ja sitten budjettia jos puhutaan, niin ja sitten on nimenomaan toi vaihteisto tuolla, eli halvinta Shimanoa, mitä on saatavilla, eli Shimano Tourneo TZ, mutta toisaalta kun se voima ei siirry sen kautta, niin ei sillä ole niinku ihan hirveästi mitään väliä ole, ja se toimii, ajaa funktionsa mun mielestä ihan ok. Siinä toki on se, että ne välitykset tavallaan, mitä siinä tulee, että niinku, tavallaan hitain vauhti, mitä sä voit sillä mennä, niin on ehkä joku 10 kilometriä tunnissa silleen polkee, ja sitten taas nopein on niinku joku 3-5 suurin piirtein. Niin tavallaan tiiäks, se, että ei tuolla niinku ihan semmoiseen tosi syvään metsään voi mennä, koska tavallaan se vaihdeväli ei ole ihan siellä. Silloin toki pitäisi mennä kaasulla, mikä sitten taas on vähän hankalaa, niin siinä on ne omat jutut, mutta tärkeänä mä kyllä pitäisin sitä, että jos sulla ei ole halua oppia värkkäämään sun pyörän kanssa, niin sitten ehkä kannattaa katsoa jotain toista pyörää ylipäätänsä. Mä kohtelen näitä pitkälti silleen, että nämä on vähän niin kuin semmosia pitkän ajan projekteja, mihin sä välillä jotain parempaa osaa ostat ja silleen. Mun mielestä on ihan kans kiva välillä vähän värkkäällä sen pyörän kanssa. Ja sit siinä on nimenomaan se, että silloin sä pääset nimenomaan paljon halvemmalla, jos sä oot valmis vähän tekemään jotain itekin. Jos sä et oo, niin sit sä joudut luonnollisesti maksaa vähän enemmän. Muistutuksena vielä se, että koska tässä on yli 1000 wattia jatkuvaa tehoa, niin silloin tää kuuluu L1E-B ajoneuvoluokkaan, mikä tarkoittaa sitä, että tää tarvii tieliikennevakuutuksen ja kaikkea muuta semmoista. Tää pitäisi periaatteessa rekisteröidä mopoksi ja kaikkea muuta semmoista. Aika lailla mahdottomaksi tehty, eli periaatteessa jos haluat ajaa tällä niin kuin legally, niin sit sä voit periaatteessa irrottaa ton yhden moottorin tosta, jos sä haluat, tai siis ton moottorin johdon. Ilmeisemmin se riittää. Mä en oikein taju, tuntuu jotenkin tosi hassulta, että se riittää, mutta niin ne periaatteessa sanoo, että silloin kun se ei ole ajossa aktivoituna, niin silloin siinä periaatteessa saisi olla vaikka 100 moottoria kiinni, mutta ne ei ole niin kuin, tavallaan kun ne ei tuota sitä voimaa, niin silloin se on ihan fine. Musta tuntuu, että tää olisi aika lailla tässä nytten. Seuraavissa videoissa musta tuntuu, että perehdytään vielä vähän tarkemmin tähän sähköpyörään. Käydään vähän ajelulla, mä kerron vähän mun ensifiiliksiä ja muuta semmoista. Mutta nyt seuraavaksi olisi luvassa toi unboxaus tälle sähköpyörälle. Joten hypätään tohon mun mökin pihaan ja aletaan unboxailla. Katsotaan millainen kokemus se oli. Oli huono sääni, en mä aloittanut silloin unboxailemaan ja olen samaan aikaan hukannut jonnekin mun kaikki mattoveitset, joten mennään näin.
nyt kun on Duotsilta ensimmäistä kertaa pakettia, niin tsiikataan nopea vähän. Eli 2-kerroksista pahvia näytti olevan molemmin puolin ja katsotaan, joo, kyllä siellä on laitettu suojat ihan joka puolelle, joo. Ja hyvin se kyllä näyttäisi olevan suojattu, eli pyörä pitäisi tulla ilman naarmuja ainakin perille asti, mutta hei, nostetaan se ulos tuolta. Mitä mä napsuttelemaan kuitenkin yritän kuvaa tänne. Siellä tuli joku tämmönen mukana. Parhaimpaan osioon, eli nippusiteiden ja suojien poistoon. Tässä vaiheessa, kun sä oot purkanut suurimman osan noista suojista, niin tässä vaiheessa mä suosittelen itse asiassa asentamaan ton etumoottorin jo. Saattaa kyllä helpottaa vähän vielä, että laittaa tämän istuimen paikoille ja sen jälkeen lähtee asentelemaan. Noin. Käännä pyörä väärinpäin. Sitten irrota tää matkan ajaksi laitettu läpiakseli irti. Sitten täällä jarrupalojen välissä on tommonen muovisuoja. Irrota molemmilta puolilta kaikki muut paitsi toi yksi prikka tuolta. Kun asennat sitä moottoria, oho, niin kato, että se menee tuolta jarrujen välistä. Noin. Elikkä tossa on semmonen yksi prikka, missä on tommonen pieni lovi. Ja se lovi napsahtaa just täydellisesti tohon etujousituksen dropin aukeamaan. Eli sulle jää 2 tämmöstä prikkaa. Tää, missä on tämmönen pieni koukku, niin asennetaan tonne. Siinä on pieni reikä. Sen jälkeen tulee tää isompi. Ja sittenhän se ruuvataan vaan kiinni. Ja sama juttu molemmille puolille siis. Ja tässä nyt on se, että nämä kannattaa oikeasti kiristää riittävän kireelle, että, koska tässä on kuitenkin tulee tosi paljon vääntöä täältä etumoottorista, niin oot tarkka sen kanssa. Mutta mä suosittelen vielä sitä Torgue-armin asennusta vielä erikseen. Tässä vaiheessa katsotaan vähän, että mitä kaikkea sieltä tuli mukana. Eli täällä näyttäisi olevan varmaan toi laturi. Kyllä. 48 voltin 3 ampeerin laturi. Koonsa puolesta itse asiassa aika hyvä. Suhteellisen normaali. Paksuus on ihan hyvä. Tää ei ole edes tuuletinta, mikä on sinänsä ihan hyvä. Varsinkin tähän kokoonsa nähden. Sieltä tulee näyttöä mukana, polkimet, työkalut ja heijastimet, monitoimityökalu, paljon nippusiteitä, että saat varmasti noi moottorin johdot sitten hyvin paikoilleen. User manuelli. En ymmärrä miksi tää on tämmöisessä muovikrääsän sisällä. Katsotaan mitä kaikkea täällä on. Kasausohjeita vähän, näyttöön ohjeita, joo, ja kiitos Duotsille, eli kaikki näytön asetukset löytyy sieltä. Ja sitten error-koodilkin lista. Tää on ihan mahtavaa. Okei, tosi hyvä. Ja sitten tässä on takuuajat. Eli itse asiassa, katoppas, ne antaa kaikelle vuoden takuu. Aika siistiä. Toi on tosi hyvä. Wow. Respektit Duotsille, vuoden takuut. Tää on oikeasti sit kuitenkin suhteellisen harvinaista saada niinku akulle kuitenkin vuoden takuuta. Et hienoa työtä, Duots. Sitten täällä ison muovin sisällä on Duotsi.
kultaiset logot. Aika pähe. Kultaiset logot, onne fancy, onne fancy. Ja sieltä tulee kans 2 avainta mukana. Tuolla akussa on tämmönen pieni kytki, missä sen akun saa päälle ja pois. Ja tossa on toi latausportti tuolla muovin takana. Kaivetaan monitoimityökalut esiin ja tässä nyt seuraavaksi käännetään tää tanko. Eli löysetään ensimmäisenä täällä stemmissä olevaa vertikaalista ruuvia. Ja sitten nämä 2 horisontaalista ruuvia vähän auki. Ja sitten se tanko kääntyy. Laita se linjassa ton renkaan ja tangon kanssa. Kiristä ensimmäisenä tää vertikaalinen ruuvi täältä. Sitten taas nämä 2 horisontaalista ruuvia, kiristä ne. Ja muista ottaa ensimmäiselle ajolle mukaan tää monitoimityökalu, niin saat sitten kiristeltyä vielä siellä tien päällä vähän tarkemmin, jos jotain tarvitsee. Sitten me halutaan asentaa tanko paikoilleen. Tässä on toi valo riippuu vielä mukana. Okei. Tässä on latausporttikin. Let's go. Okei. Löysytä stemmistä nämä 4 ruuvia, ota tää irti ja sen jälkeen päästään asentamaan tankoa. Noin. Sen jälkeen ota tankoja. Tässä vaiheessa voit vähän katsoa kans sitä tangon kulmaa silleen sopivaksi. Sen säätö onnistuu myöhemminkin. Laita noin 4 ruuvia takaisin ja sit kiristä niitä semmosessa tähtimäisessä järjestyksessä, niin silloin tää tanko kiristyy tavallaan tasapuolisesti. Eli täältä, sitten taas toinen reuna ja sitten taas toinen reuna ja taas toinen reuna. Eli tommoista liikettä kun teet, niin silloin se tanko kiristyy varmasti tasapuolisesti. Sen jälkeen voitaisiin laittaa näyttö paikoilleen, eli tässä on, jätään koko, tää. Eli ruuvataan täältä näytöstä noi ruuvit auki ja sitten vielä tästä kytkimestä vielä toi 1 ruuvi tuolta auki, niin sit saadaan se paikoilleen. No niin, koittakaas nyt mennä siitä. Sitten tässä on toi napit ja ne, niin voidaan laittaa ne vaikka tänne vasemmalle puolelle. Sä voit periaatteessa päättää nyt kummalle puolelle sä haluat. Toki tossa on toi vaihdekytkin, niin se rajoittaa tietenkin vähän. Mä sanon, nämä hyttyset oikeesti, nämä on niinku semmosia pirulaisia, ettei ole ennen nähty. Niinku mä tiedän, tänä vuonna on niinku ollut uutisissa tosi paljon siitä, että, niinku, että on tosi paljon hyttysiä. Onks niin nyt sitten enempää kuin normaalisti? Muista kiinnittää tää näytön johto. Se ei käynnisty ilman sitä. Jos eka kerta kun mä ihmetellyt, miksi tää ei käynnisty? Sen jälkeen voitaisiin asentaa itse asiassa etuvalo, lokasuoja ja sen jälkeen tarakka ja takalokasuoja ja takavalo. Niin, mukana siis tuli kans tää pumppu ja nää lokasuojat. Älä viitti, onks tää taas tää sama juttu? Kyllä mä nyt sanon ihan oikeesti. Jep. Ei ku, onko? Jes. Tiedätkö tää on itse asiassa nyt shoutoutti Duotsille. Ne on nyt ehkä ensimmäisenä firmana tajunnut tän, että tätä mutteria ei saa kiinni pelkästään tuolla monitoimityökalulla. Et esimerkiksi Shengmilo teki sen virheen, että siis niinku, niillä ei ole tavallaan ollenkaan tämmöistä 10 millin päätä. Niin eihän tällä monitoimityökalulla nyt saa maagisesti pidettyä tätä mutteria samaan aikaan ja löysytettyä En mä tiedä oliko tossa mitään järkeä, mutta toivottavasti tajusit. Siis tää on ihan tuskaa. Mä menen hupparista teepaitaan koko ajan, kun on ihan sika kuuma, kylmä.
Täällä on 2 prikkaa tossa välissä. Niin otetaan vaan yksi sieltä pois. Laitetaan se tosta läpi. Ja sitten sen jälkeen laitetaan toinen prikka tosta noin. Ja sitten se menee tosta läpi näin ikään. Ja sitten täältä menee lokasuoja ja sen jälkeen sitten viimeisenä mutteri. Tää on aina vähän säätöä tää lokasuoja ja valon asentaminen samaan aikaan, joten tää on aina vähän tämmöstä. Ja ennen kuin se kiristyy kunnolla, niin mä haluan nostaa tän mahdollisimman ylös. Mä pitää ne mahdollisimman suorassa ja samaan aikaan nyt sitten kiristää näitä, koska nämä pitää kiristää aika tiukalle, että ne pysyy kans. Noin. Ja kääntyykö tää pelkällä voimalla? Kääntyy, kyllä. Ja nää on varmaan semmonen, mitä kannattaa kiristää tossa. Sitten etuvalolle löytyy täältä tämmönen oranssi johto. Se tuolta noin. Ja täällä on aina tommonen pieni nuoli, mitä kohden sä voit aina laittaa se, niin ei tarvi etsiä, että mihin suuntaan se on. Täällä on vielä toi moottori, johto. Eli otetaan siitä toi suoja pois. Sitten näissäkin tosiaan nuolet vastakkain. Laitat sinne. Mä olisin varovainen tämän johdon kanssa kuitenkin, että ne varmasti menee kohti toisiansa. Tää on aika tiukka, joten se vaatii aika paljon voimaa. Noin. Ja nyt ne on siellä kiinni. Ja tää on tosi tärkeää, että tää on varmasti täältä ihan kunnolla kiinni, koska jos se ei oo, niin se aiheuttaa resistanssia, mikä johtaa siihen, että tuo johto lämpenee, mikä voi johtaa siihen, että tämä johto voi sulaa. Eli olkaa tarkkoja sen kanssa. Pieni hämmennys, eli se lokasuoja menisi tohon ruuviin kiinni. Mä laitoin tän nyt tähän valmiiksi, mutta niinku, tästä tulee vaan siis tämmöistä 2 eri kokoista ruuvia, joista kumpikaan ei siis mene tohon. Ne on ihan liian isot ruuvit tohon. Sitten täällä tulee muutama tämmönen spaceri ja mutteri välissä. Mä niinku, millä tää olisi tarkoitus mennä tohon kiinni? I don't understand. Seuraavaksi on tarakan asennus, eli irrotetaan molemmilta puolilta noin 2 ruuvia ja sitten se menee siihen paikoille ja kiristää ne takaisin. Sama toiselle puolelle ja kiristä huolellisesti, niin se olisi sitten siinä. Ja sitten me päästään asentamaan viimeinen johto paikoilleen, eli se olisi tää takavalo. Noin. Ja tätähän varten täällä on näitä nippusiteitä, että me saadaan tää sitten hyvin kiinni tää laitettua. Elikkäs enää etumoottorille tonne nippusiteet akkupaikoilleen ja se olisi aika lailla sitten siinä polkimia vaille. Polkimissa lukee L ja R, eli R menee tänne oikealle puolelle. Noin. Ja toiselle puolelle sama juttu. Ja sitten vaan akkuu paikalleen. Lukitaan se sinne, painetaan nappia ja sitten tämän pitäisi lähteä käyntiin. Ja se lähtee. Assist-moodeja on yhteensä 5. Lähdetään kokonaiskilometrimäärä, trippimittari, volttimittari. Aika monta minuuttia se on ollut päällä. Wow.